Miki hattaa sitä nopeasti kopiossa. 01 asemaan. Asemaan! Eteenpäin, Marko asen. Selvä. Tääkin yks kuolema. Ja tuosta vasen. Tääkin. Tietä piti suoraan eteenpäin. Ampuja, laita, APFSD, pippu. Varattu. Hyvä. Vaihdetaan sitä tarvittaessa. Kuuluu jo paukku. Aja ja tätä tietä eteenpäin vaan sen metan laitaan suoraan. Kun tää tulee seuraava iso mutka, niin siitä vaan suoraksi. Kuule, paukku. Etenee hiljaa sinne asemiin. Meillä menee joka tapauksessa tässä aika. Jalkautus 30 sekkaa tai vähemmänkin. Aja ja vasemmalle. Ja eteenpäin. Hyvä. Pysykää sitten vaunun lähellä. Tässä todennäköisemmin on tärkeää päästä nopeasti takaisin vaunuun. Eteenpäin Marks. Kausi. Vasemmalle tästä, vasemmalle. Ja Mars. Ihan hyvä, just taas nyt kiviä. Vasemmalle. Jos sininen ottaa vaunua oikein puolelle. Ja jalkautus. Jalkautus. Näin vasen. Jalkautus. Vauru, peruuta. Hyökkäys tapahtuu aikaan 6.50, eli noin 4 minuuttia. Siinä on tulossa nyt keskitykset tähystyskäyntiin. Vaunu keulasuuntaan 165. Hyvä, ja nyt tiukkaa tähystystä kaikilta. Ampuja, näetkö mitenkä hyvin tähystää maastoa? Onko viipistäni kunnossa? On kunnossa. User left your channel. Hyvä. Näkyy ihan hyvin suoraan etelään yksi puska, mutta muuten molemmat sivustot näkyy. Muun muassa toi kohderakennus. User joined your channel. Hyvä. Sinne sitä tykistä rupesi tulemaankin justiinsa. Niin, sinne tulee iskemiä. Sittenpä ei vielä näe, mutta katsotaan kohta. User left your channel. User joined your channel. Kello pitää paikkasin 2 minuuttia. User in your channel timed out. User joined your channel. Paljon sulla on rev, eli 5 distance. No, tää on hienon näköistä, mutta ei sillä kyllä mitään vihollista ole. Ihan 100%. Okei, okay, mekin laitan sitten ihan yhtä paljon. Se on pelto. Ei sitä mitään hyödy täällä metsässä on. Maa on käännetty. 122 millisille. Helpompi kylvää ensi kevään. Nää ruottalaiset näköjään jotain ampuu, mutta... Savu, South East. Kuitti, ruottalaiset ajoo siihen savun eteen omalla CV:llä. Kuitti. Savun oikealla puolella tuossa tähtäilee joku vihollinen. Tai joku tyyppi. Siellä
on todennäköisesti kyllä omia. Ne ruotsalaiset on siinä sinisessä savussa, näkyy niitten kärki. Jotain ne ampuu siellä. Todennäköisesti meidän näkökantama ulkopuolella tulee maasta vastaan. Nyt se kakkonen menee asemiin. Tässä ei näy vihollista missä me ollaan, niin me noustaan nyt vaunu ja valmistaudutaan liikkuun tuonne Foxtrot 5. Vaunu tukee nyt sitä kakkosen hyökkäystä. Muut äijät vaunu. No on huitte. Sininen väistää vaunua. Jännitystä, mä oon herkkiksen takana, sä oot mun liian muuri. Se kuvileka ei ole vaan kyseessä. Joonas on katon. Laakkonen, tulen ihan justiin. Riprap. Pela pelipelalla. Right in the back. Käsin on kaikki kyydissä. Jes, ajetaan sinne Foxtrot 5, katsotaan vielä vähän tarkemmin sitä maastoa sieltä. Eli Foxtrot 5 Mars. Edetään Mars. Olen vaan suoraan eteenpäin, ihan suoraan eteenpäin, niin päästään siihen aika hyvin. Se Foxtrot 5 on tuo metsälämpäre, mikä on tuossa meidän eessä, niin mennään siihen korkeaseen kohtaan. Ykkönen siirtyy tukemaan Foxtrot 5. Sama jalkautusryhmitys kuin äsken. Vaunu ilmoittaa, kun on asemassa. Ja jalkautus, vaunu seis. Vaunu seis, jalkautus. Vaunu eteenpäin Mars, ajat tuohon kukkulan päälle ja vilkasetta. Ja Westistä Foxtrot 6 raportoitu kontaktia, eli asemalle, hyvä. Asemiin tähän ja katsotaan sinne South Eastiin, katsotaan ettei ammuta ruottalaisia. Vaunu seis, tämä on meidän tuliasema. Suoja-asema on tuosta peruutus vaan taaksepäin 10 metriä. Liikettä south south east. Vaunu tähystää. Vaunun suunta 162. Hyvin huonosti näkyy south eastiin. 150 metriä metäsyvyydessä määrin. Päivystetään. Vaunu kellosuuntaan 166 ja eteenpäin Mars. Puske se puska siitä vittu. Hyvä seis. Toista suunta 160 metässä liikettä. Niinkö 162 vaunusta. Saltti istis liikkuu jo omat. Joo, ruottalaiset suunnassa 102. 10 meidän asemasta, eli paras veikkaus olisi, että ne on about Foxtrot 2 jo. Tähän riisti tuolta tulla näkyy, mutta missä nää äijät? User joined your channel. User left your channel. Otetaanko me tulta vai mitä toi oikein nyt tapahtuu? Se tuli etelästä päin. Joo, me saatiin nyt käskyt periaatteessa mennä tuonne Phase 2 linjaan asti, eli tuon Alpha Objective 1 kautta vielä tuonne Medikon puolelle. Voi järjynnäkyä siihen mehtään kyllä tällä vaunulla. Tehdäänpä silleen, se tullaan kaikki takaisin siihen taas vaunuun. Vaunun nousi. Savu suoraan sautis.
oman ryhmän suunnassa 240 aukion toisella puolella. Ruotsalaiset on sen savun tuota ihan aika vieressä. Tällä vasemmalla puolella. Saan. Onko sininen vaunussa? Joo. Sininen vaunussa. Punainen vaunussa. User left your channel. Let's go. Vaunu eteenpäin, Mars, kas pohja suoraan etelään. Ja kakkonen raportoi just Foxtrot 6 salttiin yksittäisiä taistelijoita, eli mennään tähän MP03 gridiin ja jalkautetaan siihen turvalliseen paikkaan, ei oteta yllätys RPGtä. Ja Mars. Käännä vielä vähän oikealle, se on semmonen iso mäki, niin mennään sen taakse siihen jalkaus. Ykkönen jalkauttaa siihen MP03 ja lähtee puskessa Westiin. Vaunu seis. Jalkautus. Jalkautus. Vaunu Kukkulasta eteenpäin, niin siihen päälle Mars. Sininen silmiä sinne Southiin ja Southwestiin. Lähikontakti Southwest. Lähikontakti Southwest. Joonas näkee, vaikutan. Kiipeä, kiipeä, mennään auttaa tuota jalkaväkeä nyt. Southwest jossain. Hyvä, vaunu seis. Vihollista nähty, käännä tornia, vihollinen tuolla, tuhoa. Vaunu tuhoa. Hyvä. Kato silleen, että ammu puuhun ja ammu pari konettykin tota, räjähtävää laukasta. Sain. Just sinne. Vähän lähempänä. Ammu vielä pari. Hyvä. Siitä ja vasemmalle. Siellä kivien takana. Vasemmalle ei pysty vaikuttaa, puut tulee tiellä. Kakkonen suorittaa kohta pusku tässä meidän tukena, niin mitkä sitä vielä olisi suppressoituna. Mikäli näette nyt ylipäätään siellä mitään. Big Johnny, meillä on täällä osumata, tulisitko tänne vaunu oikealle puolelle ihan oikeeseen laita. Hyvä. Reveri, minä käydän sulle tykin uuteen suuntaan, mutta tonne tyyppi. Tai kaksi räjähtävää laukasta tonne väliin. Just sinne. Siitä vähän ylöspäin tota. Vähän ylöspäin siitä, niin se on hyvä. Savua sauntas paljon. Hyvä. Vaunu suppressoi sinne savuun. Sininen, onks teillä tota tappiota? Mikä suunta savu on näin? Käännän tykkiä savu tuolla. Ammu konekiväärillä tonne. Kuitti, pusketaan sitten sinne salttiin. Tää maasto nyt sallii etenemisen, niin mennään tuossa noitten kivien kautta. Ajaa, saako eteen 2 metriä? Joo, sininen liikkuu. Loistavaa seisoo. Vaunu tukee tästä. Tässä liikkuu joku porukka meidän Southin puolelle lähellä. Oma porukka siis. Onko se Joonas vielä ok? Joonas kakkonen on ok. Joo, kakkonen on siinä meidän Westissä, niin mennään nyt vaan eteenpäin. Nää on ruotsalaisia. Ruotsalaiset on siinä vasemmalla. Omat etenee tulla tien suuntaisesti nytten. Elikkä Westissä. Sininen ylittänyt tien. Paljon muuten vielä PKM-paukkuja. Mennään edelleen tuosta vaunun tulijalueelta. 1800. Helvetin hyvä, se on hyvä. Uskataanko mennä tohon Southiin tie yli? Savon suuntaan. Joo, Savon suuntaan mennään. Käytännössä te kiviä suojana käyttää vaan tohon Southiin päin edetä. Pictionia annetaan meidän tukea tästä tarvittaessa. Harjoitteet takkaa ja kivien takkaa, ettei tänne jäänyt mitään. Hyvin supersoitu. Vaunulta tuli seis, siihen tulee ruottalaisia siihen tulilinna. Tule saapuisesti. Otetaan uusi tuliasema, vaunu peruuta.
Perota, hyvä. Tämä savun southwest puoli näyttäisi aika clear. Peruuta. Hyvä, että ollaan suoja-asemassa. Otetaan kohta vähän kulmaa. Mennään vaikka tonne vasemmalle paremmin. Se omat joukot on nyt päässyt siihen tasalle, missä äsken fräkättiin te vihujeni. Elikkä vaunu, ota vielä vähän vasemmalle, siinä on kaksi puuta, niin niiden välistä eteenpäin marssi. Hyvä. Ja vaunu seis, keulasuuntaan 190. Lähestytään vihollisen varalta. Omiahan tuolla nyt näkyy. Kyllä. Eli tosissaan, meikä nyt näki kolme vihua siinä äkkiä juoksevan, niin ainakin yhdestä niistä lenti vedet niin kuin joka puolelle. Jatketaan puskaa vielä, että on tuollainen aukeen laita vissiin. Yksi fragi desottaa. Southwest. Suoraan etelässä, oma vaunu etelä. Jeben, epistä tulee. Fox 7 tulee epistä meidän päälle. Vaunu, peruu. Ei varmaan edetä enää enempää, pidetään tässä asemia. Suojaa. Siinä ne saa. Tykistä tulee. Hyvä, vaunu. Vaunu seis. Leikitään nyt, että ollaan vähän suojassa. Vaunu vaan murryhmän kanssa samalla ja mikäli mahdollista, jos löyvätte meidät, me ollaan sinne kivikossa siitä käytännössä sen vanhoista asemista suoraan saottiin mentä. Myö tulla. Minä ruottalaiset just siinä meidän saottiin, eli jos on edessä ne ruotsalaisia, niin olette pikkaisen liian iistissä. Ollaan heti niitten ruottalaisten vaunuja sinne vestipolulla. Eteenpäin vaan. Ja tähän seis. Katsotaas missä ne omat viiltte. Ampuja ei pysty vaikuttaa tykkiin. On näyttää taivaaseen. Kuit, vaan peruuta. Ja nyt suoraan noitten puitten läpi. Seuraava käsky oli ottaa Hotel 2 haltuun. Aja tie yli toiset puolen mehtää. Ja tähän vaunu seis. Ja se lähtee taivuttautuu eteenpäin, eli southiin suoraan käytännössä. Tai ihan pikkasen tonne southeasti. Käytännössä kompassisuunta southi. Vaunu eteenpäin, mars. Eli mä olin Hotel 2. Mä en ja koittaa löytää tietysti samalla. Seuraat vaan niitä ruottalaisia, niin et ole kaukana meistä. Suoraan sautissa oma seime. Meneekö yli? Ei, saatan. Meneekö yli? Perkele! Joo, peruuta. Vaunu seis! Vaunu seis! Peruuta! Se on tommonen saatanan kanto. Vaunu, peruuta. Hyvä. Jää aina keula suuntaan 200. Eteenpäin marssi. Menee sinne ruotsalaisten takaa sautiistiin. Ei mennä eteenpäin marssille. Ne lähti nyt liikkuu samaan suuntaan. Vaunu seis. Niillä on varmaan samaa maali. Joo, siinä ne omat. Vaunu eteenpäin marssi. Ja vasemmalle tosta. Sitten heti kun maasto sallii, niin sinne omien perään. Vaikka siitä. Näet sä FinSwe sinne omat siellä. Joo, äsken. Peruuta. Kaksi näkyvissä ja se on aika hyvin kyllä hallin. Peruuta. Kuit. Ja nyt eteenpäin sinne vasemmalle. Ui vittu, mitä räjäys! Mikä se räjää? Ohjus tuli. Joo, ohjus räjähti. Ruotsalainen lähti. Kuit. Me vaan tästä takana vähän katsoa, mistä vitusta tuli. Suunta 210220, me tästä kaukaa. Kuitti. Me ajetaan asemaa, koetaan tuhota. Finflix, eteenpäin. Sininen nimehuuto. Joo, no se ok. Vaunu seis, täys suuntaan 210. Sain. Vaunu negatiivi tässä, pysykää siellä suojassa, kun nää ruottalaiset kyllä pakittaa tässä. Mikki. Se ohjus tuli jostain lammen takaa tuolta suunnasta 220210.
Joo, menee helvetin vaikeaksi. Joo, vaikutti olevan Hornetti, niin tulee todella kaukaa osumat. Metsästä kaukaa, suunnasta 210 suunnilleen. Hyvin ammuttu, kun ei jäänyt ohjuspuihin. Northwesti heitint. Ja vaunu pysyy tässä ja koetetaan tähystä. Tuo ei tule hirveästi kyllä näe. Minä otan turnoolta ja katon vähän kiikareilla. Tuonne tulee... Ykkönen takaisin vaunulle kuulemma. Tykistö. Moottorimarssilla jatketaan. Päästään samalla tuolta heittimeltä suojaan. Meidän vaunu on varmaan on tullut tuolta ylämaastosta jostain, kun se maasto nousee tonne. Omat suunnassa 200 ottaa tuulta. Tulee vissiin tuulta meidän vaunu. Tuohon risteykseen tulee nuo kudit. Vaunu ok. Jossain tuossa Hotel 3, Hotel 6 välillä, ehkä puolivälissä. Nyt näkyy tota juovaa, mutta... Suunta 200, jos se on todella kaukana. Sininen, joo. Olkaa sinne meidän vaunulle. Sininen, tulkaa sinne meidän vaunulle. Sininen sai. Ootetaan sit jalkaväki nyt pääsee tänne, niin... Nyt varmaan mäkin tuun sisään. Ajoneuvon nouse. Kolisee muuten vaunun kylkin. Tulee tohon etumaiseen puuhun suunnassa sitä 78 tulta. Siihen tuli kuulla ihan sekaan. Sininen vaunussa. Punainen vaunussa. Kymppi ykkönen vaunussa valmis liikkuvan käskystä. Eiköhän ole. User left your channel. User joined your channel. Tuliks mikillä vaan mustelma? Joo. Ei oo mitään. Tää asema vähän kuumottaa, mutta toisaalta, että jos se kornetti näkis meidät, niin me varmaan oltais jo kuoltu. Eiks huomannut, just tuli muutama kuula tähän suoraan vaan. Ne näiskin sieltä jostain puiden takaisin. Pitäis olla uhka. No, paitsi että tässä on se korne. Sori vaan. Jos se on Cornet-vaunu, niin tota... Joka tähän nyt ampuu, niin mä ihan mielellään ehkä ajaisin muualle. Jep, se kyllä tähtäs ihan suoraan meikäläis, kun mä juoksin tänne. Kymppi ykkönen, ollaanko me nyt koko komppanjan kärki vai onko se Bravo siellä jossain edes? Eli jalkautus Golf 3:lle. Ykkönen lähtee toteuttamaan. No niin, vaunu! Noin. On suu eteenpäin, marssi käännä heti vasemmalle. Mennään se golfille ekana ja sit sitä kautta, sitä reunaa pitkin. Eli käännä vielä vasemmalle tuonne tielle päin. Herkissä vissiin saittoi äsken sen. Kyllä saa, me mennään golf kolmoselle mitään kautta. Joo, tämä ryhmällekin siis tiedoksi. Golf 3 ja sinne ja jalkautetaan, mennään tiedä... ruottalaisesta ohi. Yritetään olla kuolematta tähän matkalle. Pysytään tässä metään tällä puolella, eli siihen tällä puolella se metään. Sitten helvetin vilikkaan tuo Hotel 10 haltuun jalkautuksen jälkeen. Ja vasemmalle tämän jälkeen, kun tuo vaunu on heittänyt vasemmalle suoraan, mars. Ihan suoraan vasemmalle, mars! Vaset. Herkkis, muista, että ei saatu käyttää sitä Acer Hotellia, se on liian näkyvä, eli pysy metikössä. Pysytämme tässä. Hyvä. Tää on hyvä suunta. Käy nyt vähän vielä vasemmalle, hyvä. Ja nyt käännä keula oikealle. Vielä nyt hyvä suunta, eteenpäin mars. Iskee taas kunnon PTSD. Siinä on kivi ja kierre vasemmalta. Tuli liian lähelle. Joo. Hyvä. Hyvin kierretty.
Ei siinä ollenkaan, kun joku 2-3 metriä, kun se siihen lasähti. Jatkaa liikettä. Sirpaletta yhtä, kun mä olin ihan voiman siihen suuntaan. Hyvä. Ja nyt taas tien suuntaan silleen, ettei mennä enää yhtään tietä lähemmäksi. Kenä oikealle. Joo, siis 200 tien suuntaan eteenpäin. Sun 200 ainakin yksi jalkoitaistelija ehti tunnistaa, oliko oma vai ei. Ja sitten kolmosella sitten ennen kuin hivutetaan sitä vaunua yhtään sinne Westiin, niin hiiveen tiedustelee ne ATGM-asemat ja pyrkkii merkkaan ne tuleella, ja sen jälkeen vasta otetaan sitä vaunua minnekään lähellekään sitä aukeen laittaa. Eli vaunu pysyttää sillä 33. Saitko? Vaunu pysyy. Suoraan äärissä ruotsilainen, käyttääkö? Joo. Kaasua vaan. Enempään vaan ja vähän varotaan niitä, kun ne ei ehkä osaa väistää. Hallo Vanner, hur går det? Edessä vihollisen jalkaväke. Ja nappohjaa, minä otan turniinin jalkaa. Eteenpäin, 20 eteenpäin. Aja, ei pysty. Eteenpäin. Tykkiä käydä tarpeeksi alas sua. Vähän. Ollaan hotell 4. Kannattaa edelleen kohdassa. Tuhottu. Hyvä, se oli aika lähellä. Meikin tähän sitä kukaan, että onko niitä lähempänä, mutta jatketaan matkaa ja sitä matkaa. Ollaan jo... Joo, me istutaan täällä. Ollaan lähellä. Hyvin ammuttu se äijä. Minä näin sen vasta ihan kun se kuoli. Peruuta! Vasen, eteenpäin mars. Siinä on pieni iso puu meidän. Hyvä, jatkaa puskua. Nyt kun on vähän vasemmalla, ei enää tarvitse törmälläkään mihinkään. Jalkautus! Ohjus tuli suunnasta 210. Tulta, se on RPG! 210, ulos. Peruttaisi... Sininen, teidän puolella 210. Tulta 210, saat Westiin. Saatko se osu? Saatko osuttua siihen tota? Ei oikein käännys pysty peruuttaan, niin helpottaa. Meillä on tota moottori paskana, liikkuuko mitään? Finflitti. Tykki toimii, mutta ei pysty vaikuttaa, kun ei pysty kääntä alas. Finflitti on poistunut valmusta. Joonaksen osu joudun laittaa kiristys sitä jalkaa. Mikinkin osuma. Savua vaan ollaan. Tää on tykistöö! Pysykää maissa, siinä on kiviä ja ojaa siinä meidän iistipuolella. Miks on haavoittu? Onks nää omii tykkejä, jotka ampuu päälle? Vihollisellakin on epäsuora, en usko että on omii. Kreveli, me ollaan isapuolta tuolla. Tässä on staattisena asena vähän aikaa, otetaan sitä korjaa. Nimeä uuteen järjestyksessä, armi kai. Jos... Herkistää, vaunu palaa! Koitti, tulla ulos! Saltissa on yksi sinistä maassa, yritän mennä sinne. Se kattaa tosissaan toisen. Joo, Flimpits on ihan fine, ei oo vakava. Kakkonen on nyt hotelli 4, tulee meidän takaa. SMF, ootko ok? SMF on maassa. Miki. Ok. Vaakkonen. Jonas. Jonas ok. Eli Laakkonen. Mut ok. Joo, eli Laakkonen on nyt jossain hukassa. Vaunu voipi ehtiä sitä, eli vaunu on disabloitu siinä moottori paskana, muuten kyllä toimii vielä. Tarvitaan korjausta, on yhteydessä toi 10. Kuitti. Hoidakaa ittene kuntoon ja jatkakaa tukemista. Laakkonen löytyi meikä paikkaa sitä tässä. Pistä nyt lämäärin sueksi Savuaville. Voidaan jalkaa. Tää luottaa joka reiästä täällä. User left your channel. User joined your channel. Pistän törkytin toisenkin jalka. Jees, nyt se lopetti ammattin. Jaa, tuomassa hoidon rintaan. Lost fatal amount of blood.
User left your channel. Aloitan tekohengityksen, sido vaan jalkoja. Joo, pistä vaan mene. Ne ketkä ei ole tarvetta olla paikkauksessa mukana, niin kakkonen nyt siinä meidän rinnalla Westissä, niin tulkaa siihen missä se meidän kärkisavu on, niin ryhmittäytään sen puolustukseen. Laakkonen paikattu, mut se on ihan veret menettänyt, medikki tarvitaan sitten. Joo, punainen vahvistaa, tuolta Iisissä oli jossain... Joo, Big Johnille hommia. Joo, äsken. Tuokaa vaunulle nää haavoittuneet. Konfini toi. Joo, se on vaunulla tässä käytännössä. Mulla ei oo verta kannassa ollenkaan. Eli Ctrl P-tä painat. Ja sitten siellä alhaalla sitten on toi speaker. Nuoli oikealle, alhaalla speaker. Pikkaa sitä kerran. Medikaali tulossa siihen meidän vaunulle Golf 3. Epistä meidän taakse. Reveli, mennäänpä vaunun sisään ja rupeet ampumaan sit siellä heti, kun se lakkoja vaikuttuu. Onks toi oma? Tässä on vaikka ojia pitkin. Tässä on semmonen clusterfuck, se on vasta... Punainen on suora epäsuora. Punainen on suora epäsuorassa. Kukaan ei liiku, kaikki nyt palaa maata vittu. Pystys. Vihollista puskee etelästä. Goodfin, ootsä pystys? Sitten kun epäsuora... Vihollista etelästä kuitti. Suoraan eteläs vihollisen ryhmä. Pääsee Golf 3. Tanskia, framsätet. Kaikki kyyris. No tossa etelässä muutama satama tiedä. Mä taas Golf 3 the bad driver out västerut. Golf 3. Mut tästä laatikolta tää yksi jättö vielä tyyppi. Jees, voisin tää vierestä. Hei! Kyllä se pysähtyy kohta. Yes. Kuisi MSR-pelu. Oliko se vielä kyytti? Mä oon tässä vielä, mutta oltu edelleen. Juliet 200 metriä sautti vihollisen partio, eli meistä noin 300 metriä sautti. No, siinä on omia sinä MP09 läheisyydessä. Yritetään ajaa asemaa siihen MP09 sopivaan maastoon ja hyökätä sinne Juliet 200 sautti. Kuitti, elikkä yeah. MP0 ysille Juliet 2 saattisti hyökkäys. Selvä. Sitten pussa. Tämä ei... Se... Kuitti tiivisti. Jag är tillbaka med logistiken sen. Jo. Alltså, man vinner ju kring med logistik. Så... Fast det kunde ha varit bättre. Det kunde ha varit en bangbang 206. Jaha, ja. Ja, du tar ju att säga Sega som handlar med bussen. Jag kör bandvagnar i hemvärnet på riktigt, så jag vill... Jag är lite halvkär idag. Ja, jag skruvar dem på jobbet, så jag... Okej. Okay. Jag är så irriterad, det är mycket fel på den som är spelande till transport. På textdukarna. Pysäytään toisestaan Golf 4 sen, nyt onkaan epäselvienä ohjeet. How far is the front line? This is Golf 3 right now, but I could take you further if it's clear. Alpha 2 is at Juliet 2. Thank you. Thank you. Thank you. Thanks. Point, disembark. Okay. Onks tää kaukana? Pinki on säätekin tänne moi. Otetaan tässä tähän jalkautus. Ja lähetään tästä tonne Southwestista ojaa pitkin, jos tulee taas epistä. Eiks meitä on kolmas? Niin tässä meitä on kolmas. Tää on kolmas. Eikö ne vesonkin jo? Siinä on kolmonen pahasti haavoittuna tuossa MP09:llä. Me mennään tätä ojaa pitkin ja katsotaan, jos päästä sitä vihollista kylkeä, joka on tuolta Juliet 2. Saltti. Tuleekohan meille vaunuspavneen vai? Kuitti, me tullaan vaunulla vähän teidän perässä ja annetaan tulitukea heti. Tuollahan on ryhmä on tuolla taistelussa. Kuitti, pysykää piilossa sinne aukeen suuntaan, niin ei tule PS tätä kylkiä. Sininen kärkeä, menkää musta ohi. Alfa sai pysy resvata nytten Golf 3.
Respaija tulossa, niin Golf 4:lle vaan marssi. Yes. No tulee sitä karta Iistilaida ojaa pitkin, se on ainakin tällä hetkellä enemmän tai vähemmän turvallinen. Ollaan nyt suunnilleen puolivälistä Golf 5:lle. Tässä olisi nyt aika hyvä kumpareni ottaa tuohon länteenpäin silmi. Joo, sininen, kurkatkaa sinne länteen. Taas on 5 metrin väli. Tulit kakkosesta Westiin omaa vaunu kuulemma ilmoitettiin. Vihollista suunta 250-300 metriä tuolla syvyydessä. Sininen, jatketaan tätä ojaa pitkin vielä tuonne, yritetään päästä kunnolla kylkeen. Vaunu tulkkaa edelleenkin perässä. Pysykää suvessa. Yritetään se pisto tuolta Golf 5:lta vasta. Tuleeko loput sinille tulle? Miks mä mietin tästä Golf 4:lta jäsen? Ykkösen respaa ja tulkaa vaan Golf 4:ltakin. Sitä ojaa pitkin saottiin, kunnes tulee omia vastaan. Löydätte meidät täältä. Ei mitään jatketa etelään. Golf 5:lle. Puitti pusketaan tästä tonne Westiin. Laukaukseen kuuluu West South West. Just siitä suunnasta, mistä mä sanoin se vihollishavainnon. Tästä saatais kumparesuoja, niin tonne Southiin päin. Joo, näyttäis hyvältä. Käydään siinä kurkka. Lähellä! Vaunu, pääsittekö tukemaan meitä? Huomenta! Alarinteessä, alarinteessä! Vaunu, katkaa sieltä Westin puolelta. Granaatti lenti tänne, granaatti! Vaunu seis. Reveli hyppää heti ampujan paikalle nyt. Valmis. Hyvä. Sitten konekin... Väri valmiina ja vaunu eteenpäin marssu. Onks SMFOK? Vaunu seis. SMF alhaalla. Vihollista etu oikealla jossain. Me on haittu granaatteja tyyliin. Iso kumpare tossa ei näe. Noit ajetaan lähetäkeet. Vaunu tasalla. Peruuta. Kuitti. Keulat suuntaan, 245. Ei pääse tänne. Eteenpäin mars. Ottakaa irti sieltä sitten. Hyvä, pääset omaan siihen vähän vasemmalle ja siihen kukkulan päälle. Ja nyt sitten katsotaan, mitä tästä näkyy. Vaunu seis. Varokaa heti teidän etumaastos. West, south west. Missä vitussa ne on? Ei näy. Ohjus! Peruuta. Se tuli hei suurt south. Täys suuntaan south. Keula suuntaan 200 mars. Nolla yksi sai, valmistaudutaan. MSR Golfia pitkin tulossa vihollisen BMD. Vihollisen BMD tulossa päälle. Eli face 3:lla mahdollista vihollisen vaunuja. Ja nyt vaunu seis, vaunu seis, vaunu seis. Mikki
käy hakee se SMF, mä heitä savuus suojaks kun näen missä se on. Näkyykö mitään, näkyykö mitään? Granaatin heitin patteristo. Mä käyn hakee. Ai se. Niin on. Muuta ei näy. Joo, tota tieuraa pitkin mikä meistä saa ottiin, niin potentiaalisesti tulee vielä se vaunu. Vaunu. Pysytään. Peruuta. On peruuta. Otetaan uut asemat. Siinä harvinaisen selvä. Peruuta. Joo, suoraan tulee ees. Tulta tulee saavista. Vaunuu, seis. Näet sä ampua takaisin, tai näet sä niitä kyllä kukkeen takaisin. Ei näe. Toi kuusi tiellä. Tossa on omiikin pestissä jo. Seis. Nyt näkyy hyvin, mutta en tiedä ollaanko suojassa. Tää on ihan hyvä. Suunta noin 190. Aha, mulla on oikeastaan se haava. Pixoni on nyt paikalla, niin paikatkaa. Sillä ei oo surkikalkitti. Ai jaa. Vai onko, Joni? Ei, mulla on ihan pitkään laastari. No niin. Joo, nyt on lähialue turvattu. Ei pitäs olla enää tässä meidän lähipuskissa vihollista. Vaunu, seis. Käännä kello suuntaan 160. Aja tuota taistelijaa päin. Toivotaan, että se lähestää. Siinä olisi meille hyvä paikka, meidän uuteen asemaan. Mutta en näe taistelijaa sen verran. No, aja suoraan eteenpäin. Jos se turna auttaa, että huudat, niin eiköhän ne väestä. Jaa, seis. Ja eteenpäin, Mars. Joo, näissä tuolla 280 suunnassa vihollista näkyy liikkuu. Ja käännä just oikealle vähän, vielä oikealle vielä, vielä oikealle vähän. Näkyy, jaa, se ei. Southwestiin päin vähän irti tossa. Joo, mä tuun vähän korkeammalle vanaan. Sinne tuli nyt savu. Mis vitus se on? Se oli joo, mun saunen vaapumeita. Näkyy tulta suunta 195. Enää lähdetä. Eteenpäin Mars, minä meinaan nähdä eteenpäin. Puske se mänty siitä, jos vaan saat. Tuleeko tohon tykistöön tohon tielle vai? Siinä on vihollisen vaunuvissi, me mennään vähän tuhoa sitä. Menkääs vähän tuhoa. Saa tuhota isomminkin, jos tultu. Ei käänny, pitää mennä eteen tai taakse. Peruuta! Sun jatkaa sitä tieuraa. JVlle oli käsky, että meidän pitäis kuulemma nyt kaikki puskee tonne West North Westiin. Oikeelle käänny ja ajas niin. Kiven siltä oikealle puolelle. Sitä vihollista suunnassa 260 ja yritetään hivuttaa tuu sinne vähitellen. Oletettu suunta 200. Ja nyt seis! Eikö näin? En vielä. Vaan seis! Suunta 200. Vaunu peruuta. Toistatko minne suuntaan meidän pitäis vaunu, hivuttautua? Vaunu, seis. Keula suuntaan 20. Tätä aaseri uljet markkeria kohti. Eteenpäin Mars. Niin meidän Northwestia melkein. Vaunu, seis. Siellä missä palaa ajoneuvo. Tuo näyttää tuo vihollinen ottaa irti. Joo, tuho. Peruuta, metri 2. Seis. Vaunu tappelee vihollisen kanssa. Ajoneuvossa. Osuuko? Joo, ajoneuvossa saa. Vaunu on siinä siis niinku vaunuja vai jiivetä. Sillä on vihollisen vaunu. Tuhottuu. Vihollisen vaunu tuhottuu. Eli yksi vihollisen vaunu tuhottu, kuitti. Ilmoitanpa eteenpäin. Tuo sit saa sen vai oliks se joku muu? No. Hankala sanoa, siihen tuli paljon tuolta ja nyt se siellä palaa. Okei, tehdään uhkan rohkee vittu temppu. Peruuta. Ja seis. Keulasuuntaan 126. Ajetaan tohon tielle, niin nähdään vittu jotain. Nyt sit reveli valmiina ampuva. Ihan nappi pois, sen tielle näkyy jotain. Vaunu, odotatko hetken? Ei, nyt pysty. Ja mä otan nyt tossa Juliet kakkosella about-terralla, niin pusketaan nyt sinne Northwestiin sitä Aaser Julietia kohti. Joo, tästä tuli... Reveli, ammu vaunua vielä vähän. Suunta 300 kompassissa, niin mennään hyvä, sinne. Hyvä, se tuli reis. No niin.
Jeesus vetu Kristus, mä oon vähän eks. Tän on nää yhdet lähti tonne Aasari Julietille asti. Joo. Siinä hetkessä. Kuuleeko vaunun komentaja? Sano puhustellaan. Tässä on kakkonen, niin mennään kakkosen kanssa. Yes. Tuota Aaseri Juliet markkeria kohti, kun pääsee sulta 300. No niin hyvä, joo vaan kyydissä. Joo, ihan oikeassa kyydissä. Aanu peruuta. Alfa 10, Alfa 01. Meidän sijainti siis oli tässä fase 3 riskillä. Siinä tuhottiin jo se vaunu. Lähdetäänkö me tähtämään sitä selässä olevaa mahdollista vaunua vai mennään yli? Tuolla yks kuittaa. Mitä sieltä tuli? Vaunu, hei! Kärki saavutti se Aser Juliette tien. Koitti, mä oon vielä jäljessä tän kakkosen kanssa, niin pysykää siinä Aser Julietillä, mä tuun etsi teet siitä. Ei harmi kun Herkki, sanoppa vielä meidän kohe mihinkin me tullaan. Me ollaan täällä tiellä nimittäin. Aser Juliet. Eli Northwestiin sieltä vanhoista asemista. Me tullaan just sinne Aser Juliet pisteelle. Yes. Vaunu eteenpäin Mars. Käännä samalla oikealle, niin otetaan semmoita koukkua sinne. Ketään siellä salva vaunu? Mä pen 09 sitten raportoitu vihollista, eli meidän nordi. Nyt vaunu. Seis. Nyt käännä tota oikealle tosta ihan semmonen uukkari tavallaan, niin otetaan semmoista parempaa suuntaa. Sinne päin Mars. Sinne just tonne nyt Mars. Eli Klaakkonen me ajetaan ryhmän luokse, niin pääset sille. RJ löysi ryhmän, vissiin vaunu löysi kanssa. Negatiin, vaunu on vasta matkalla, mutta kestää 20 sekuntia, niin ollaan siellä. Kuitti, tässä on toinen vaunu sitten. Eli tosiaan missä se toinen vaunu on, ja jatka siitä ja sitten westiin. Kuitti, toinen vaunu ja siitä westiin. Joo, me mennään tosta Aaseri Julietin westipuolelle tonne. Peruuta ja ajat tota maakunkuinta reittiä suunnilleen southwestiin, sille sit saadaan silmät sinne Juliet 9. Hyvä, just nyt on hyvä reittiä. Mennään sinne perässä. Hyvin väistelee. Tulee ottaa satunnaisia laukauksia jostain suunnasta. Sekin kaatu. Sitten on silleen metsarityö tehty tältä päivältä. Vaunu, seis! Keulasuuntaan 280. Ja Mars. Noni, otetaan vähän vahti pois. Varotaan noita kiviä. 01 tiedottaa, nähtiin omia taisteluita, mutta sitä vaunua vielä nähty täällä, vähän puita kaadetaan, niin ollaan kyllä tulossa ihan just siihen. Joo, se on siinä Aasar Julietillä, eli mä annan siitä sitten maamerkkejä, eli Aasar Julietia eteenpäin, kunnes tulee oma vaunu kohdalle siinä ennen MP10. Kuitti. Vähän oikealle tästä tämän kukkulan jälkeen. Niin ollaan nyt Juliet 10 Southeastiin vissiin. Tää on aika lailla itseasiassa Juliet 10 kohdalla. Hyvin vaan, puu eteenpäin vaan, suoraan eteenpäin. Joo. Käydä oikealle. Tää on siis järven rannan täysin sillä sitä. Hyvä, nyt Juliet 15 Juliet 9. Suunta 300, ajetaan suuntaan 300. Taisi se meidän maamerkkivaunu nyt siirtyä, eli vaunu tulkaa vaan sinne Juliet 10. Oh, vihollist vest. Järven toisella puolella, vaikutan. Koitte. Jatketaan matkaa, tuo yks tien ylitä. Nyt on hyvä suunta, tästä vaan tien ylitä ja tuonne kukkuloille. Ja kaksi kiveä.
Joo, siinä on sit vihollista vestiin ton järven yli. Joo, juuri näin. Hyvä, eteenpäin vaan, käydä vähän vasemmalle just sinne. Pikson levitetään siihen, että sinisessä otti puolella. Siinä on hyvä asema vielä. Arvikai, näetkö tuon savut, ootteko tuon siinä järven rannassa vai missä? Käytännössä järven rannassa siinä kukkulalla. Myö tullaan sinne, jes, hei. Vaunu peruuta. Tässä on vaunulle tämmönen suojainen monttu, mihin mä voisin yrittää teitä ajaa, että kunhan näen teitä. Siellä on 3.30. Eteenpäin marssi. Ja nyt päästän nuo puuryppäs vasemmalta puolelta, niin menee hyvin. Ja vaunu seis. Eteenpäin marssi. Vaunu seis. Keula suuntaan 2.60. Ottakaa vaunu seis, se ollaan me varmasti tässä nyt tunti pyörimään. Käänne keula suoraan sauttiin. Ampuja tähystä. Saan. Käänne keula suuntaan saut. 160. Noniin, käänty. Hyvä, ja keula suuntaan 260. Mars. Ja vaunu. Peruuta, mars. Peruuta. Suoraan teistä sauttiin. Otatte tulta. Ja se, tässä on nyt meidän suojelmassa vähän aikaa. Kohta ajetaan tuliasemaan tuohon eteenpäin. Herkki, sä tässä vaunu tänne sauttiin, tai sitten mä katon väärää vaunua. Ootte se te? Joo, voimme tulla sinnekin. Tästä näkyy kyllä hyvin tonne. Mulla on vielä parempi asema. Eli kattokaa mulla, vaunu perässä mars. Suunta kalvo, 200 keula mars. Joo, vihollista vasemmalle. West Northwest järven toisella puolella. Hyvä. Näetkö edes juoksun taistelijan, Finti? Hyvä, seurataan sitä. Ihan vaan yksittäisiä taistelijoita, ei oo mitään hirveitä vastaan. Vasemmalle vähän ja siitä eteenpäin. Hyvä. Hop, siinä on. Kaksi. Joo, seis. Kello suuntaan 214. Aja se vänty, ohut vänty siitä vittuun ja eteenpäin. Ei kannata liikkua tästä kivelalta pois, kun vaunu pyörii vielä tuolla. Se on liian paksu. Metsätöitä. Se on liian paksu. Ota pakkia ja se vasemman puoleen sinne mennä. Siitä vaan lupii Southwestiin. Tässä on kahden kumpareen välissä tämmönen jontka. Ja valmi tulemme. Se vittu menee, saatana! Siitä kun pääsette yli, niin siihen kai jotka väliin. Se on suoraan teidän edessä. Ota oikealle tosta ja vaihtetaan vaan kaikki. Otetaan sopivasti tultakin vielä siltä. Nyt vasemmalle tämän jälkeen. Kummal puolella talo mikin. Just tälle siihen, ja nyt vasemmalle puolella. Tästä. Onko se niinku kuomalla vai oikealle. Kiven takana? Ja siinä suoraan eteenpäin marssi. Yksi on ainakin maissa siinä justissa saisi. Ja tämä jokka, hyvä. Noniin. Tähän seis, on seis. Ampuja valmiina, tuhoama. Skanna koko kylä. Nouseeko meidän nyt kyydistä? Joo. Tässä on omat ympärillä. Jes, hyvä. Kyllä näkyy ja toi... Bravo joukkueen tullut sinne. Yksi tuhottu. Maittapa 14 nyt. Eli omia meistä ihan taivaan, otetaan 2 metriä taaksepäin, missä saisi vähän... Jontkan toisella puolella. Reeveli, meikä kääntää tykin tuohon suuntaan, niin tunnistaa, että se on oma tuota tossa noin. Missä päin te meette? Juliet 10. Ovat omia. Oikein hyvä. Eli siinä on omien laitasi. Sain. Nyt pystyy vaikuttaa, jos näkyy tässä jotain. Ruottalaisia Northwest. Jes, sieltä ne tulee. Oikein, ruotsalaiset on päässyt jo Juliet 4 tasalle, ehkä vähän pitemmällekin. Meikä kusee tässä tosi pikaisesti, niin hang in there.
Onks meillä vielä ompelijoille tarvetta, puhutaanko joku? Joo, Naksella on vieläkin ompelematta haavat. Ampuu noin ruottalaiset nyt. Miss? Ei ku ei. Jostain tulee tänne tulta. Nimenomaan ruottalaisten suunnalta. Ompelija lähetetty. Juliet kymppiin odotellaan. On westissä ja northwestissä omiin. Joo. Joo. Okei, ilmeisesti meillä on vielä northwestissä, niin vihollisiakin. Ruottalaista lähti justiinsa kaivan niitä tuolta metästä ulos. Nolla yks, viis, nolla yks, YK, OK. A-tarvikitilanne on keltainen. Kohta tulee ihan varmaan heitintä. Vaunu suunta 294. Onko oma vai vihollinen? Ruotsalainen. Ai tuo palannut vai? Ei vaan siellä on oma. Se on ruotsalainen sen palan. Joo, tuo on ruotsalainen kanssa. Joo. Ihan ok. Tota, niin ammustilanne. Sanoppa kaikki paukkumäärät. Meillä on konekiväri 1600. Meillä on AP-ta 100 ja HE-ta 300. Kuit, ihan ok. Mitä sä teet? Mä sanoin äsken, että meillä on keltainen tilanne, niin tota, huolto sitten jossain vaiheessa tulee, niin ei siitä haittaakaan ole. Mehän ampui olla isommalla tossa. Onko peräti ampuko ryssän tota, sissi tosta singolle äsken? Eihän sulla spiri tai jotain. Niin, siinä meni omaa vaunuja näyttänyt sille, että ois pomahtanut. Joo, se pakittaa nyt kovasti. Savutta. Siellä on tien suunnassa jotain varmaan. Tää on hurja CV-peruutta. Tulee ilmeisesti tulta. Vaunu vajassa ottiin siihen aukeen laitaan siltä varalta, että jos vihollinen yrittää kohta irtautua tuota jostain taloista, niin pystytään ampumaan. Ne ruottalaiset taitaa olla nyt siinä teidän kohdalla, niin... No kuitti, me tehdään näin. Äsken se ruotsalainen CV peruutti sieltä kovalla kiirellä poikkeen. Mutta myö otetaan uutta sen. Vaunu, peruuta! Ja näyttäis, että tää vähän tää meidän tulisektori nyt kapeutuu tässä. Mä omaa JV vois ottaa sinne enemmän saattiin viimeiselle mäelle. Eteenpäin vaan. Okei, nyt tulee ilmeisesti Pemaritulta etelästä. Mä ehkä nuo isot tien suuntaisesti puolella. Ruottalaiset ottaa osumaa tuonne. Hyvä, puskee. Jaha, ruottalaisen paalu räjähti. Joo, siellä näyttää olla jalkaväkeä, vihollisen jalkaväkeä southwestissä. Seis. Keulasuuntaan 260. Tätä siihen meidän vaunun taakse tukiasemiin silmät saa. Hyvä, seis. Nyt äänestetään tarkasti. Tuossa tuohon punaisen talon taakse southwestissä. Meni justiin vihollisen jalkaväkeä. Näin punaisen talon ja näin savun. En näy. Siellä on joku paikkaamassa tuossa punaisesta talosta ja siinä kun on se savu suuta 260, niin siinä pöpelikössä, mutta kun ei näe, että onko ne vihollista vai onko siellä omia noin pitkällä jo. Mutta valkeasta savusta ja punaisesta talosta, niin siinä välikössä jotain. Oikein. Pystyykö joku tunnistamaan? Näytti lapiolle selässä, voisi olla vihollinen, mutta en pysty varmistamaan. Omia kuit. Näyttää, että ruotsalaisia. Peruuta. Vähemmän yllättä. On seis. Eli siirrytään huomioittamme enemmän tonne suuntaan 200-210. Eteenpäin mars. Mennään puskan ohi siitä. Ja nyt
Nyt käännät tuota vähän Big oikealle. Big Johnny, mennään tuohon South Eastin kukkulalle. Ja seis! Näetkö ampua tästä? Näin. Hyvä, ollaan sit tässä. Katsellaan vähän mitä näkyy. Täystytään tänne South Eastiin tästä, ettei tule ylläretä sieltä toisen tien suunnalta. Näet säkin jotain. Tosi houkutteleva tuo seuraava kumpare tulee etelässä. Suoraan vestissä ammutaan paljon. Tarkoititko tuota Juliet 9:stä Eastiin olevaa kumpparetta? Joo. Koska periaatteessa ruottalaiset on vallannut tuon kylän jo siihen asti ja... Tai sillä, että siihen aukelle ei oikein pysty vaikuttamaan mistään muuta kuin Southista. Vaunu. Eteenpäin. Ihan vähän marssi. Joo. Ihan vähän. No vaikuttaisi ihan hyvältä, oltais mä kyllä lupaa tähän. Kyllä seis. Keula suuntaan 200. Eteenpäin mars. Eteenpäin. Lausu seis. Peruuta vähän. Herkkistelo kivitä vaunu alla. Kuitti. Joo, lausu seis. Kaikki vaunuun nouse, saatiin lupa. Eli mennään tuonne Juliet 9 Juliet 7 välissä olevalle kumppareelle. Meneekö se tästä kivestä ylitä, mitä luulet, Rippin Blitz? Tuota, mä mielellään ottaisin tuosta oikeen kauttia sitten. Sinisestä. Ok. Tuo ei tää räjää, kun on tullut purkkyyti, niin vähän peruutellaan. Oh! Ei saa tää. Vaunu seis! Vaunu seis! Hei, vaunu seis. Onneksi se ei mennyt taaksepäin. Joo, se keisi. Sininen kyydissä. Punainen kyydissä. Nyt mennään. Nori, eteenpäin mars. Meillä on ovi auki. Vaunu, käännä vasemmalle. Vasemmalle kyljelle, meneekö mä katolle? Eteenpäin mars. Ei sentään, näytti että horisontti kallista. Me on tässä tämmönen makee ikkuna. Tosin sen nyt ei oo niin makee kuin se. Vaunu seis. Jalkautus. Hajotin pikkunan perkele. Näkyy vielä läpi. Sininen vaunu oikee puoli. Punainen tähdytys South East. Tai mitä prisma tuonut? Sininen, kattokaa sitä kylää. Vaunu eteenpäin marssille, että ampuja pääsee vähän kiiraamaan. Vaunu samaten rintamaisuuteen sinne kylään, käyttäkää sitä kumparetta suuvojen. Vaunu seis. Vaunu huittaa. Eikä me tehty jauhelihaa tossa äsken. Ei kai. Mitä jauhelihaa? Mennään meikä kattoo tän vaunun ympäristö. Ei tässä ainakaan ketään näe. Sininen on ok, joo.
Kaikki ok. Ruottalaiset ajelee voitopäivän paraatiin tossa tiellä. Joo, suoraan vestissä. No kyllä, niillä kun on nuo hienot maunut, niin kehtäkää eillä. Jalka otti limaa ykkösen. Jees, me saatiin nyt kymppiverkko. Mä rupesin hetken aikaa harrastamaan joukkueen johtamista tossa, niin otetaan puolustusasemia, eli mennään vielä yksi metsäsarke eteenpäin. Eli lima nelosen läpi tonne seuraavaan kymppimetsäsaarekkeeseen ja sieltä sitten tähystellään tuota limaa kymppiä. Eli tästä vielä Southwestiin vähän sen matka. Ajoneuvo nousi. Jos tällä kertaa meni sun kyydissä. Sininen kyydissä. Mä oon eteenpäin Mars. Ja nyt heti jyrkkä vasen, kun pääsit sit kivestä ohi, niin vasemmalle vaan tiukasti. Siinepä hyvää, nyt on suunta ihan ok. Nyt suoraan vaan tätä suuntaa. Sä oot kuullu just tässä laukauksia, sä oot suunnat. Joo, ne ruotsalaiset siellä ampuu ihan. Hän rekätti rasteita varmaan. Hyvä, ajat tuon talon oikealta puolelta. Tykkäri nyt limaa neille ja mennään sauttiin tästäkin vielä vaan uuhun. Se on tuo aukin jälkeinen kukkula. Juliet 7, sitten kakkosryhmä meillä. One face. Jalkautus. Jalkautus. Tulee tulta tähän. Vaadu keulasuuntaan 210. Eteenpäin Mars. Tähystäkää vaunulle maaleja. Ilmoittakaa kompassi suuntia. Joo, taistelija. Ja vaunu seis. Nyt tähystellään. Otsalaisella on ihan kontaktia tossa. Missä sitä kontaktia on? Meistä saa otti näyttää selvältä. Vestissä ruottalaiset meidän tasolla. Jossain southeastissä lähtee ohjuksiin. Myös se PMP kuulemma ajaa tuolla golf-aluetta pitkin. Me ehkä tästä nähdään niitä kylki, jos... Joo, tuolla olisi. Näkyy savua. Siellä missä on savua, niin siinä on se vihollisen vaunu. En näe. Se ajaa MSR golfia pitkin eteenpäin. Pysähtyy paikalle. Vaunu peruuta, vaunu peruuta. Missä se savun on se paseen kärki, niin siinä on se vihollisen vaunu sinne lyhtypylvään kohdalla justiinsa. Joo. Nyt peruuta. Pystyykö meidän vaunu vaunu? Vaunu peruuta. No. Näkyy. Jaa, vaunu, hei. Kyssä ampuu. Pysytte vaan sinne metikön norttipuolella, niin ette voi olla näkemä. Mä en taakse suoraan. Vaunu taisi jatkaa tonne. Peruuta, vaunu peruuta. Nyt niin tulee tähän tulta. Lähikontakti tuossa southeastissa. Vaunu seis. Katsotaan mitä siellä savussa näkyy.
Eli vaunu ajo tietä pohjoiseen. Onko se tässä meidän metsäsarkkeessa? Niiliks ajo ohi oikein, käydys? Lähellä. Ajo. Joo, ajo ohi. Kuit, kuit. Sitten mitä? Vaunu keulasuuntaan 200. Kuole. Jää eteenpäin maara. Laita ne puut vasemmalle siinä. Nyt kuole. Otetaan sininen tasalle. Lisää vihollista. Joonas haavoittu. Eteenpäin, vielä eteenpäin. Ajatan tosta tuohon pellulle vähän uhkarohkeasti. Kasvopohja. Johnny, pyritään tätä norttipuolta kylkeen. Vihollisvaunu lähestyy tätä metsäsarjetta kovaa sautia. Siellä tulee tähän sautiin puoleen metsän laitaa pitkin. Ammutaan, ammutaan. Paskaks vaan. Vaunu eteenpäin, Mars. Ammut samalla liikkeestä, taistellaan vähän aikaa. Toinen vaunu. Suunnassa east. Vaunu seis, vaunu seis! Nyt pitäis osua. Nappi pohja. Vaunu peruuta, vaunu peruuta! Tapellaan vielä toisen kanssa, nyt on tiukkaa. Jees, ammukset loppu vaihe räjähtää. Se on toinen vaunu vielä, olla meidän vaunu kontaktissa. Tuli lyhyä. Vihollinen jalkauttanut sen palapapaunun luokse ja siitä isti. Hyvä, jatka tulitusta, liikutaan samalla vielä, osu. Uusi suunta, ammu nuo! Nyt on hyvä! Ei jätti kun ne räjähtää, on se! Eteenpäin Mars! Tulee justiin tähän meidän metsäsaarekkeeseen sitten ne jalkauttajat. Vaunu tukee. Punainen pysyt on norttipuolella sinin saattiin. Vielä vähän lisää. Hyvä. Leikätään just tästä toista vaunua. Metas joo! Toinen vaunu havaittu! Ammu tuohon vielä! Nyt tähän just ammu tuota! Mikä suunta? Vielä vähän vasemmalle! Ihan vähän! Oikein! Just se! Siinä se on! Hyvä! Usken! Eteenpäin Mars! Joo, se on lisäploitu nyt. Sovitaan näin. Se palaa. Hyvä. Sitten vaunu U-koukku, käy vasemmalle. Joo, me paikka. Aja palava vaunua kahden ja nyt sitten ampuja tarkkana että konekiväärillä ammut niitä vihollisia, jotka meni sen mehtaan vasemmalle. Vasemmalle. 01 taistelee niitä jalkautuvia ja vihollisia vastaan. Ajetaan vittu uukkari, elikkä nuitten ohi mennään. 01 tiedottaa, ajaa vihollisten palavien vaunuja. Joonas käy lopumme tän läpi. Peruuta, tuomat ehkä ammuta. Laakkonen lähtee mukaan. Peruuta. Ei aina enää pitemmälle, muuten omat ampuu kylkeen tosta näyttää niin. Jees, korettykin alkaa nyt mennä punaiselle ammusta puolesta. Joo, mettä tyhjä. Kuit täällä, helvetin hyvin ammuttu. Se oli kaksi ryhmää paskottu, vitun hyvä. MSR Golfilla T-vaunu tulossa. Seis! Vaunu 161. Vaunu, tulkaa pois on sieltä avoimelta. No viho se vaunu! Vitoisen taakse suojaa. Ammu vähän, ammu vähän. Hyvä. Vaunu, eteenpäin Mars, uukkari, täys uukkari, eteenpäin, vasemmalle, uukkari. Suunta 00, ajetaan tuonne metsäsaarekkeen taakse piiloon. Hyvä, sinne piiloon. Helvetin hyvä. Vaunu ottaa irti. Vihollisen T-vaunu tiellä. Kuitti. Vittu mitä huutamista meikäläkin. Helvetin hyvä pehä. Ja vaunu oliks, seis. 01, oliks teillä niitä PST-ohjuksia? Kyllähän niitä ois. Minä kysyn vielä. Kysyn vielä. 10-01. Kielo suuntaasta 7. Alfa 10, alfa 01. Vihollisen taistelupanssarin vaunuja havaittu Golfilla. Voidaan käyttää PST. Sininen nimenhuuta. Joo, me kiitos. Joo, Joonas ja SMF kanssa. Golf 0, Roger, sininen OK. Golf-merkkin välissä. Jees, ja punainen oli OK myös. Kaikki ollaan kunnossa, ihme kyllä. Vaunu ottaa tässä. Katsotaan, tuleeko lupa tehdä nulle jotain. Ei ammuta ohjuksella kuulemma, ei sitten. Juu, saa.
Ei siinä mitään. Oliko se jotain T-72 vai? Alfa 10, Alfa 01 kuittaa, negatiivi, ei auta ohjaa. Oliko meillä niin lämäri millasa laittaa sydän? Meillä on näitä haavoja, jotka olisi ihan jees ommel. Eli nyt tähdistellään vaan vaunun jalkaväkeä tässä ja suojataan tätä jalkaväkeä omaa. Sininen, pistä PST-ukot tonne Lima-10-saarekkeeseen. Jos ne tulee lähelle, niin päästään vaikuttaa sitä. Lähdetään ainakin yks kaveri sinne ja taistelupari tonne Lima-10. Pidetään joo, toinen sikkuminen tässä meidän. PST-partti on Lima-10 Mars. Joonas lähtee suojaan. Vaunu, eteenpäin Mars. Ajetaan tuon metan laitaan, niin ollaan vähän enemmän tuolla piilossa. Elikkä metan laitaan eteenpäin Mars. Hyvä seis, kiitoksia. Ampuja tähdistä suuntaan 140. Omat PST-uhot lähti etenemään. Hyvin huono näkyvyys. Koitti vaunu eteenpäin. Tää saattaa sitten olla vihollista, että jos kuluu ammuntaa ja meistä ei enää sen jälkeen kuulu, niin... Vaunu seis, näkyykö nyt yhteen? Yrittäkää irti meitä kohti, niin me suojataan. Peruuta! Jossä vittu! Peruuta! Savua! Ihan vituusti! Savua! Ja kaasupohja! Peruuta! Esti takana. Kaasupohjaan ja uukkari vasemmalta! Hei, tässä on vaan. Ota. Joo, otan ensin kans kes. Megatti hittiä, mä olin turnoottinen. Vihollista suuta 200. Siellä Lima-10-saarekkeessa. 50 metriä. Siellä missä se palaava vaunu ja missä just räjähti, niin siinä se vihollinen. Ja vaunu seis. Ammu. Aja tota tonne oikealle nuitten palojen taakse. Tulee RK-sta. Mikin haava. Katsotaan, että mitenkä mä meidän takana, Miki. Luotaa. Lähellä. Me ei katti päähän. Ootteko se muut kunnossa? Katsokaa vaan itsemme. Ampui kunnossa. Tilanne päälle. Team Blitzkin kunnossa. Hyvä. Helena, nolla ykkönen, saatteko te vaikutettua tuonne? Missä se palaava vaunu, niin ampukaa sinne. Suppressoikaa vihollista. Nolla yksi tulee auttamaan. Ja JVkin tukekaa sinne. Kuoli. Eteenpäin Mars. Paikka joo, vaunu tuhottu tähän meiltä. Panssarivaunu liikkuu sulta 215. Northwestiin, en ehtinyt tunnistaa. Kuitenkin. Kello suuntaan 170. Mä katon tota sautiista päätä. Osuuks suhun? Eteenpäin. PST-porukka, teillä on nyt tällä hetkellä reitti vapaa tulla irti sieltä, että jos teillä on kessit ammuttu, niin ei kun irti vaan. Älkää jääkö sinne taistelee. Tuohon asemaan eteenpäin ajetaan tästä, että apu näkee. Nää seis, nää nyt. Meni yli pitkälle. Ollaan montussa. Palava vaunu. Joo, me katsotaan tää mettä, että onko tää lisää vaunuja. Tää on nyt tyhjä. Täällä oli yksittäinen taistelija jalkautuneesta vaunusta. Jees, täystään sinne päin. Monta vaunua te saitte tuhottu? Yksi vaunu tuhottu, meillä on yksi kes siellä. Miki, PTR East. Saattaa olla viisi jalkaväkeä. En ole onko omia vai vihollista. Ne pitäis olla omia. Täältä saa sitten kessin täydennystä. Se ei varmaan ollut T-vaunu, minkä tuhositte. Oli. Varmatieto. Ei ollut T-vaunu, noin noita VDV, niin tota... Ei oo varma tieto, sanoo puhuista suunta. X78 ryhmä liikkuu tähän suuntaan. Vihollisen jalkaväkeä etenee vestistä. Sain takaisin eteen, ei pystytä Mike 4, Mike 5 välillä vaan kohti ruhan perää. Vaunu, liiku! Ainakin yksi ryhmä. Kaksi ryhmä. Hyvä, eteenpäin Mars, puskee. Vaunuja tuloo PTR. Kolttietä pitkin. Valmistaudun tuhomainen lähtö. Vaunu seis. Toista, mikä tulos? Eteenpäin. Kuitti. Ja seis. Vaunu, peruuta. Ja nyt sitten ampuja valmiina ampumaan eteenpäin. Sä katot taivaalle. Joo, yritän saada tykkiä alaspäin, mutta ei näe missään mitään. Joo, oota. Paljonkohan tunnen etäisyys? Okei, ei se mitään.
eteenpäin marssa, ajetaan se siihen pellolle, silloin tää ainakin tasaista näkee. Eikö se tykki toimi vai? Vaunu seis. Yritän saada sitä alaspäin parhaani mukaan. Liikkuuko se? Sitten kun mä en näe sitä, missä ampuu. Jalkautti! Eteenpäin mars. User disconnected from your channel. Täystetään vihollista. PTR tuhot. Sinkopatti ottaa irti. Tää tykki nyt on... Jalkaväke 230. Jossain bugitilassa. Vaunu uukkari etuoikealta. Kaasua etuoikealle irti. Elikkä mikä hän niin, sininen niin, suoja on? Ja punainen suojataan tätä sinkopartia irtautumista. Omat ampuu! Omat ampuu meitä! Välitetty. Hyvä. Tähän vaan seis. Kiittäkää nalla kakkosta. Ja nyt, Reeveli, koetapa ottaa joku jumppaa, että ulos vaunusta sisäpaunut, että mikä sen tykin saas toimii. Oliks meillä ompelulle tarvetta? Joo, onnossa ainakin tarvetta. SMF Kams, tässä on ryhmäjohtajan vieressä. Ei onnistu kyllä mulla. Sä voit kokeilla seuraavaks mippään tohon passingerin siitä. Joo. Eihänpä näin. Hyppääks meikäkin ulos välillä vai? No ei, tää on menny johonkin ilmatorjuntamoodiin. Onks sitten että niinku, vaikka meillä tää vaunu, että tätä on kunnossa, mutta ei tää mukaan oo. Jaa. 01 tiedottaa, meidän tykkitorni on mennyt jumiin. Meidän vaunu ei näytä, että se olisi vahingoittunut, mutta tykkitorni on jumissa ilmatorjunta-asentoon. Ei voida tukea siis käytännössä nyt järkevästi. Tässä on tämmönen ojaa tässä limaa vitosen edessä, niin ajakaa siihen sille, että se torni osoittaa oikeaan suuntaan. Näemme yrittää, kun syytään samalla muuta nyt vinkkiä. Ootteko koittanut vaihtaa ampuja? Kyllä myös se tehtiin, joo. Herkkis, kokeilis Commander sieltä, jos yrittäisit niinku... Joo, hei, hyvä idea. Komento funktio. Kokeillaan se. Onks tuolla valkeessa savussa suunnassa 220 jotakin, jotain napsuu tälle nyt? Ainakin meidän yli ammutaan tällä hetkellä. No niin, nyt ollaan toimissa. Siellä liikkuu niitä vihollisia aikaisemmin. Yes! Oliks ne joku tulossa sen lima kympin läpi vai enemmän tuota Mike 5? Ei, ne oli menossa niinku enemmän Mike 4 ja Mike 5 välillä pohjoiseen suoraan. Ja eteenpäin Mars. Tulee tähän meidän tulialueen kohta. Käydään vähän vilkasen vielä se pellon näkyy. 01 tiedottaa, saatiin toimimaan se tykki. What was the problem? Vaunu 6. Näkyykö mitään? Liikettä 225. Jalkaväkeä en pysty tulla. Tuleekin yks venäläinen pätkättää, missä noi savut on. Suuta 260. Ne saattaa myös tulla tuot meidän kuolleista kulmasta tonne limakymppiin. Savussa jalkaväkeä paljon. Kuitti. Venäläistä. 01. Joo, tulee päin. Tuho. 01 aloittaa tulitukset Bravo-suuntaan. Kiitos, tota just haikin, eli ottakaa te sen pää haltuun, mikä ei katsota jiivelä, niin mutta oli maa kyppi. Oh, hyvä. Tuho vaan. Onks meillä vielä konetykkiä yhtä jäljellä? Noin 100 laukausta. Hei, ammutko vaikka 20 tonne nyt mehtään noita persiisiä. Hyvä! Oppivat olemaan. Nyt kärki menee ton ruskeen ladon vieressä. Sain, en näe. Kuitti, vaihda konekivääri. Mä näytän, että missä oli. Eli tossa oli menossa kärki. Golfkasille tulossa 3 BTR tämmönen. Kivaa tieto tuli. Vieläkö sitä kessejä oli? 145 laukausta konetykissä. Sitten vaan katso sitä MSR Golfi. Kaikki on räjähtävää. Joo, jatka täysin siihen suuntaan, mä katselen vähän muita maaleja, että samalla. Etäisyys hyvin lähelle 300 metriä tonne tielle.
Jos PTR tulee tietä pitkin, myös hän on se tuolla normikonetykillä kyllä aika hyvin paskattu. Olet mahdollisesti kääntynyt Mike Vitoosta kohti viimeisen ilmoitus. Onko tietoa, missä meidän oma ryhmä on? Joo, eli oma ryhmä on tuolla Lima 10 ja Lima 5 alueella. Lima 10 oli se sinkopartio. Minäpä näytän kartassa, että tuolla oli sinkopartio ottamassa maastakin irti, mutta täällä on se meidän pääosa. Joo, saa 40 meistä suoraan isti. Joo. Se on varoa. Minäpä käännän tornin tossa, niin näet, tuossa on ruotsalaisten kärki ukko vissi. Näin. Jees. Kyllä myöntää, että tämä on tosi hazardous asema, mutta kun tuolla metässä on noiden kivien kukkulitten välissä, niin ei saa koskaan hyvää tuliasema. Tässä nyt on niin kuin helppo ampua. Katoppa suuntaan 148, siellä oli, rupesi tulemaan kuulaa. Sain. Tuossa oli maa 10 metässä oli jotain. Kuoli sinne just vaan ampumaan. Onks meidän ammustilanteessa mitään valittamista? Vaunu on ihan punaisena, muuten hyvin. Tuolla näkyy meidän kärkiukko nytten tossa. Sain, näin. Ja tuo mehtä, missä tuo oma juoksee, niin siellä oli äsken yksi vihollinen, joka kuoli. Katsotaan, se on varmaan joku 15 lähetetty tiedustelutehtävälle. Deitset tiedustelutehtävä. No nythän se ottaa tulta sille. Pistetään vaan konekiväärä tuli tuosta mettä. Kiväällä vihollinen. Kuitti. Hyvä. Itse asiassa vaunu. Eteenpäin mä käyn hakee se poikki, jos haluaisi tulla kyytiin. Elikkä suunta 130 mars. Pääskö se meidän radio jatka irti sille? Vaan lähtee hakee sitä. Se on tulla jossain ojassa makuilla. Ai, Tuntsa lähti sinne asti. Ja vaunu seis. Tuntsa kyytiin! Mutta se kiven kontakti saattaa olla grafiikkabugi. Voi olla, että toi puu, joka on sillä kiven takana, niin yhtäkkiä piirtyy näkyviin sille. Joo, se on tosi ihan määrän näköisesti. Elikkä mitä? Kilo 15, kun siellä oli. Joo. Tuo Lima 10 oli vihollisia. Huomasin. Joo. Mä otti 15 kyytiin, Lima 10 on vihollisen jalkanäkö. Vaunu 7, keulosuuntaan 210, ampuja tähystä sinne, sieltä tulee juovaa, vaunu peruuta. Mahdollisesti vihollisen vaunu suunnassa 219. Vaunu 7, tuntematon voit jalakauttaa. Joo, kiitos näkemiin, koittakaa pärjät. Koitetaan. Vaunu eteenpäin, Mars, katsotaan se konnetti. Vaunu 7. Suunta 219 näkyy kahden puhun välissä. Mun mielestä sinne ammuttiin ja luodit kimpoille, niin näytti panssaroidulta. Joo, minäkin näin juo, mutta mä en näe kyllä mihinkä ne osuu. Näetkö juolan? Näen. Joo, nyt näen minkä ammut. Onko siinä joku vaan? Siellä juoksee ryssää. Kun kaivis sinä, nyt se meni pitkään tiemies oli suuttu, se oli vaan kyppistä pois. Ei juttu. Sinne se jäi jonnekin ojaa sitten. Hyvä.
Negatiivisen radioaie saatiin haettu, se oli tuntematon, se oli siellä tiedustelemassa. Okei, eli onnistutte pelastamaan. Kyllä, Lima 10 oli vihollista siis. Otetaan tuulta. Vaan peruuta. Se on tykistöä, eikö oo? Vaunu ottaa vissiin tykistötuulta. Nyt on vaikee katsoa peruutusta. Nyt tähän peruutusta pellolle niin savuja. Jaa, seis vaan seis. Prisma otti lisää osumaa, elikkä erittäin huono näkyvyys on täysin teidän varassa. Kuitti. Joo, se tuli tykistöä tohon. Joo, ampuja pistää. Peruuta. Hyvä, vaunu seis. Nyt nähdään edes jotain. Elikkä siihen tuli granaatti heti isku vissiin. Joo, kohta saattaa tulla vihollista. Savut tuli tähän meidän vestipuolelle. Juhal tiedottaa vihollista havaittu Mike Vitosella liikkumassa metässä sivusuunnassa. No, kuski ei pysty erottamaan nyt sitten kiviä eikä kantoja. Jos ei vaan on vaikka yksi sarja sinne, niin näkee missä noin JV-taistelijatkin, että missä se havainto on. Kuitti ei pystynyt, kun se savu on tuossa edessä. Heti kun se hälvenee, niin myöpä ammutaan. Elikkä Finblitzi, niin sähän pystyt turnauttaamaan, jos on pakko, että pystytkin. Finblitzi. Joo, kyllä. Joo. No niin, jos on hätää, niin sitten vaan turnauttaa vähän riski. Täältä montun pohjalta ei sitten voida vaikuttaa Southwestiin. Joo, vaunu eteenpäin. Mars, vähän se iso mänty, mikä tulee nyt eteen, niin vasemmalle. Vähän. Hyvä, ja vaunu seis. Pistähän konekiväärin heti, kun näet, jotta vihollisen liikettä. Hyvä, nyt tippu. 01 ampuu nyt siellä, missä vihollista on. Just tuhotti äijä. Kuitti. Tuliks se lämääri muuten koskaan tänne paikkaan? Tuuli. Hyvä. Se on vieläkin siis tässä meidän linjassa. Aina parani. Nyt on hyvä, nyt oli hyvä muuten, nyt oli hyvä. Kohtahan sitä varmaan tarvitaan. Liike, 220. Joo, mä en nyt just en yes, nää. Paskat. Mun mielestä siinä on vaunu. Kuitti, mäpä katon. Joo, nyt sieltä tulee sieltä Southwestin suunnasta tulta. Oisko? Siinä näkyy tommonen äijän pää, mutta onko se mukaan vaunusta? En tiedä. Mihin noi vihreät lissalit menee? Joo, se on vaunu! Kone tykkii niin vitusti pasia! Siellä on ilmeisesti vihollisen vaunu kanssa. Vihollisen vaunu. Hyvä, tuli seis. Se palaa, hyvä! Hyvä! Vitu hyvin bongasit, se oli vaunu siinä. Kato. Mihin on se vaunu isäploita? Noin 4 senttiä näkyy vihreitä levyä. Mä mietin, että onko toi puu vai ei. Joo. Minäkin katon, että joo, siis sen äijän komentajan pään näkyy siinä. Muuta vaunua on vaikuttaa. Me tuota huomiota sieltä Lima 10 nyt kokonaan enemmän sinne Mike 5, Mike 4 väliin koko ryhmällä. Jalkana mä jään yksinään vielä vahti kiikarilla varoilta tuota Lima 10, mutta kattokaa kaikki muut sinne Southwestiin. Pokemoni vaan laulaa. Kyllä asemia sen mukaan. Voidaan siirtyä vaikka Northwestiin tätä metsäsarkitta pitkin. Ja onko se liit, mä katselin vähän, onko oikealla tulossa kyseinen. Ne savuttaa. Suunnassa 220 välillä havaittu vihollisen jalkaväkeä siellä metsässä. Vaunu on kontaktissa toisen ryhmän kanssa, niin tuolla nyt savuttaa nyt. Sano, ovat alkaa vaikuttaa. Joo. Hyvä. Oi! Siihen pasahti joku tykisti. Suunta 205 alkaa kentä. Nolla yksi tiedottaa, näki ylivaltuun osuun kohdalle. Joo, ne on edelleenkin tuossa savuissa siellä jossain kivien takana pari piileskelee ja...
vaunu palaa suunnassa 26. Joo, niin, joo. Kato itsekin samaa. 01 tiedottaa savuista länteen palaa yksi vihollisen vaunu. Onko tää optimistista, että se on vihollinen? Voi, siellä ruotsalaistikin vaunu. Katoppa hei toi, onko toi kivi vai, kun tässä on näitä lämpöväreitä, onko toi vihollinen tossa? Siinä ampuu joku. Joo, se on vihu, se ampuu tänne päin. Vähän ylemmäs pitää. Noniin. Hyvä. Jalkaväkiryhmä lähestyy 229. Joo, taas vaan hyvä. Niitä myös tuolla vasemmalle levittäjät. Just tohon mihin kanoi toinenkin vaan ampuu, niin siellä on. Sain, en näe. Sinkoja tulossa tähän limaa vitoselle, niin tuota, kellä ei ole sinkoa tai ovat sinkoissa ampuneet, niin ottakaa. Hetken kuluttua tulee 15 laatikon kanssa. Mikäs on muuten konekivarin ammustilanne? 800. No hyvä, on kyllä sillä vielä. Ui ui! Sen tulee lisää tota. Ota Finblitz vaan turnoutti, niin näen vähän mitä tuolla kaikkea räjähtelee. Airbursti. Oi joo, sattuu Juha Leukan. Tykki meni jumiin, teetkö härkis jotain? Tuotiin turnoutin. Nyt on turniini taas. Ei pysty, onkohan se sit ajajasta kiinni? Johtuukohan se meikäläis, mä menen... Niin, voi olla joo. Hei, kato vaan. Katotaan tää tuli siellä. Kannattaa mennä siellä lima kympillä matalaksi. Se on vähän niinku danger close. Ei huvittaisi tulla kohdealueella oikein hiippailla. Joo, tulee kyllä kunnon juvaukset. No niin, GG. Kiitoksia hei tosi paljon hyvästä vaunutoiminnasta ja etenkin Finblitzille, että jaksoit ajella vaikka meikä huuttaa koko ajan, että vasen oikein vasen oikein. Ei ole selkeitä kommentteja. Helvetin hyvää toimintaa. Joo, kiitoksia. Veleistä pojaa. Kyllä me tuhottiinkin. Taksomykket.